Minä siis jäljellä tuo erä numero 10, miesten kuuma erä. Rata 1, Atte Roilainen, Iisalmi Noimari. Rata 2, Jere Kerttula, Koulu Muinti. Rata 3, Kosti Kaaresvirta, Sviminka Luokatti. Rata 4, Santeri Heppälä, Kemi Uimaseura. Rata 5, Oskari Valkonen, Svimin Jyväskylä. Rata 6, Joona Lehtonen, Koulu Muinti. Rata 7, Lauri Tapio, Kemin Työväen Uimari. Ja Rata 8, Tapio Siltanen, Kemin Uimaseura. Miesten sarjan nopein aika tähän mennessä Samu Peltosen. Ei kohdasta oikea ikäsarja. Niko Niilo Hokkanen on kellottanut miesten sarjaa näin 1.17.07.